No niin, morjesta vaan. Allu täällä pakettien avauksen parissa. Futis on täällä ja niin on myös muutama paketti meillä avattavana sitä myöten. Elikkä täällä on nyt sitten melkoinen satsi spessukortteja. Täällä on Inform Alessandrini. On varmaan ainoa Team of the Week-kortti, minkä haluaisi saada, mutta siellä on myös suomalainen Inform Patrone. Se voisi olla ihan kova. Sitten täällä on edelleen noin FIFA World Cup Winner-kortit. Sitten täällä on kaikki nämä Ultimate Scream, One to Watch Summer, Player of the Glory, mä en nyt saa sanoa, niin sanottua oikein. Path to Glory Autumn, eli syksy, ja sitten European Team of the Tournament. Elikkä noin monta spessukorttia on tarjolla. Ja nyt me toivottavasti päkätään niitä porukkaa, vetänyt ihan hulluja paketteja tässä, mitä mä oon Twitteriä kattellut. Ja täällä on tosiaan tää mun Ultimate Pack, jonka mä sain IEltä ilmatteeksi, koska mä olen kirjautunut futtiin yli 91 päivää. Vissiin toi niin FIFAn alusta, tai FIFA 18 alusta lähtien. Eli jos ette ole itse vielä lunastanut palkintoa, niin menkää vaan toi niin Ultimate Teamiin ja te saatte oman palkintonne sitä kautta sitten. Riippuen, että kuinka monta päivää te olette Ultimate Teamissä käynyt, mutta sitten nämä muut paketit, tämä Prime Gold Player Pack on yhdestä tai viimeisestä Flash SPC:stä ja sitten nämä kaikki muut on Markiin matchupseista, mutta lähdetään pitemmittä puhetta availemaan paketteja ja nyt on niin monta spessukorttia tarjolla, että mä odotan kyllä, että me saatais edes yksi. Se on niinku mun mielestä ihan niinku luvallista odottaa, että saisi edes yhden spessukortin, ainakin toi Ultimate Pack, että siis niinku porukka on vedellyt niinku 4-5 spessukorttia noista Ultimate Packeistään, että on niin monta korttia nyt saatavilla, että nyt on odotukset isot, että nyt ei vaan tarjotkaa mulle jotain hyvää. Mulla on tämmösiä pieniä rupupaketteja täällä, mutta niistäkin voi tulla jotain, tästä ei tule mitään, koska glitsaa tossa. Mutta niin jos ette vielä tiedä, että mä oon Twitterissä tästä puhunut, menkää seuraamaan mua siellä, linkki löytyy videon kuvauksesta, sinne pieni plugi, niin nyt on tässä mun PlayStation 4 hankinta. Mä oon siitä puhunut jo pidemmän aikaa siellä Twitterissä, että mä hankin sen, ja nyt näyttää siltä, että mä saan sen tässä ihan lähiaikoina, ja sitä myötä sitten mä tuun vaihtamaan Xboxilta Pleikalle. Mutta mä tuun vielä ennen sitä niin tekemään Club Tourin tästä Xboxin puolelta. Ja mä kyllä kerron sitten, kun videot vaihtuu Pleikan puolelle, mutta nää on nyt sitten viimeisiä videoita Xboxin puolella luultavasti, kunhan kaikki nyt menee suunnitelmien mukaan. Mutta ei puhuta siitä nyt sen enempää, koska nyt siirrytään näihin isompiin päkkeihin. Avataan tuosta Premium Gold Player Pack, otetaan ohjainpakettina. Tästä lähtee ohjaimella auki. Boom! Nyt sitten. Premium Gold Player Pack. Anna mulle nyt jotain hyvää. Ei mitään. Ai. Kyllä nyt tauluja pitäisi tulla. Pitäisi tulla spessukortteja, mutta siellä tulee Transfer to Vivian. Okei. Ei se paljon myy, mutta aika kiva saada tuommoinen transfer-kortti. Muita transfer-kortteja täällä ei taida sitten ollakaan. Ei ole. No heitään tosta tuonne transfer-listalle. Ja sitten on isoja paketteja jäljellä. Tää avataan sitten nenäpakettina. Prime Gold Player Pack. Nyt mä odotan jotain. Vamos. Nyt jotain hyvää. Spessukortteja. Monta. Taulut. Ei oo spessukorttia. Miten ei voi olla spessukortti? Niitä on niin monta. Aha, se on Jarstein. Ai. Ei. Nyt ei. En hyväksy tämmösiä paketteja. En hyväksy. Nyt mä vaadin spessukortteja. Nyt on pakko oikeesti. Nyt 50K paketti. Markiin matchupsista. Mä pistän silmätkin tätä pakettia varten. Mä avaan tän vesimukilla. On tossa vesimuki. Mä avaan tän vesimukilla ja pistän sitten silmät kiinni. Tosta lähtee pienet vesihöpsut. No ja nyt on toinen silmät kiinni. Nyt sitten vaan ei. Spessukorttia tarjolla. Antakaa mulle spessukorttia nyt sitten. Siinä on nyt muuten spessukortteja. Siellä European Team of the Tournament. Ja se on Englanti. Se on Stones.
European Team of the Tournament Stones. Ihan kiva kortti, mutta ei täällä mun tiimiin kuitenkaan mahtua. Erik Paio on kuitenkin sen verran hyvä. Mutta nyt lähdetään sitten tästä paljastamaan. Se on walkout. Se on espanjalainen walkout, mutta se ei ole spessukortti. Pique. No Barcelonan pelaaja Pique, 87 reitit, saattaa myydä jotain, koska toinen toi Iniesta SPC. Mä en sitä luultavasti tuu tekemään, koska se on sen verran kallis. Ja joo, Pique kyllä myy sen verran, että taitaa tuota niin lähtee listoille. Sitten kun mä vaan saisin tämän marketin olemaan glitsaamatta, niin mä saan pistettyä sen noin listoille. Ihan kiva saatiin walkout, mutta kaikki jää nyt sitten kuitenkin ton viimeisen paketin varaan, että mä oon niin monta spessukorttinostoa nähnyt, että nyt. Porukka on vetänyt näistä 4, 5, jotkut jopa 6 spessukorttia. Nyt EA, please, antakaa mulle ainakin 3. Ihan sama kuinka roskakortteja ne on, antakaa mut vaan please jotain, ettei tää paketteilla vaan jää ihan surkeeks. Nyt lähtee, come on. Ei oo spessukorttia. Ei oo oikeesti spessukorttia. Onks tää totta? Ei oo todellista. Ei oo todellista. 84 Parejo. Ei oo totta. EA, please. Miten mä saan näin huonon paketin? Ultimate Packia 84 Parejo parhaana pelaajana. Oi. Tää oli skämmi. Ei oo totta. Nyt. EA nyt kyllä huijas mua ihan kunnolla tällä. Niin moni muu on saanut siis ties kuinka monta spessukorttia näistä paketeista ja mä en saa yhden yhtä. Mä saan 84 Parejon parhaana. Oi voi. No tää pakettien avaus oli kyllä melkoinen susi. Tää meni ihan pieleen. Ei, siis mun oli tarkoitus saada ainakin 4 spessukorttia tosta vikasta paketista, mutta en saanut yhtään. Voi. Siinä on mun 2 parasta pelaajaa tästä pakettien avauksesta. Mä avasin Ultimate Packia, 50K Packia, ties mitä paketteja. Nää on mun 2 parasta pelaajaa. Oi voi. Ei. Ei. Oi, nyt on kyllä vähän suolainen. Kyllä oli meillä niin huonoa tuurea noista paketeista, ettei mitään rajaa. No, ehkä mun tuure paranee tätä futisia kohden. Tai sitten mä en edes ehdi avaamaan Xboxin puolella enää paketteja, sitä ei tiedetä, mutta mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaa Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Mutta me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!